ihan mega hyvä. Me ajateltiin tehdä 10 parasta kommenttia ja Q&A-video. Eli me toivottaisin, että laittaisitte kommentteja tonne kommenttiboksiin ja sitten kaikkia kysymyksiä kommentteihin ja IG. Ja muuten, me haluttais joku parempi alkutervehdys kuin terve kaikille. Eli vaikka joku moikka tai joku tällainen. Ehdottakaa sitä myöskin kommenteissa. Ja anteeksi, että meillä on nyt tullut aika lyhyitä videoita, mutta meillä alkaa asiat jo nyt käymään vähän vähin, koska me ei voida esitellä vielä meidän tallia, eikä mitään tällaistakaan, kun meidän talli rakennetaan vasta kesällä. Et siinäkin on vähän tylsä homma, mutta se me ainakin aiotaan tehdä. Ja me voitais tehdä joku keppareihin liittyvä ystävänpäiväjuttu. Me voitais vaikka tehdä joku laulu, mikä me esitettäis, tai joku vastaava. Ehdottakaa sitäkin sinne kommentteihin, koska me halutaan tehdä aina, niinku, jos on joku juhlajuttu, me halutais aina tehdä niinku, joku sellainen, tiettekö, niinku, special video siihen liittyen. Ja oottehan te kertonut teidän kavereille tästä meidän YouTube-kanavasta. Jos ootte, niin ootte ihan parhaita. Ja me ajateltiin myös tehdä joku, me ehkä joskus järjestetään joku kilpailu. Laittakaa myös kommentteihin, että kuka osallistuisi siihen. Ihan niinku ratsastuskilpailu täällä meillä päin. Ja sitten täytyy kertoa vähän surullisia asioita. Meidän edellisen piirustuskilpailun, kun se yksi tyyppi, joka osallistui siihen, se marmatti siitä, että se yksi piirustus voitti. Joo, mä hoin tämän saman asian viime videossa, mutta en mä voi sillä mitään, se painaa vaan niin paljon mun mieltä. Mutta kyllä te nyt tiedätte, mistä mä puhun. Mutta oikeesti, kertokaa meille, mitä me voitais tehdä niinku ystävänpäivän kunniaksi. Me ajateltiin jotain sellaista laulua tai jotain tällaista, niinku, ehkä kortteja näytetään, mitä me ollaan tehty tai jotain. Mutta me ei tietenkin näytetä nimiä, keille se on, koska tuskin kukaan esim. Meidän kaveri haluaa, että niiden oma nimi näkyy YouTubessa. Mutta joo. Muistakaa tilata meidän kanavan ja peukut ylös. Nähdään ensi videossa!